Päivää. Missä minä olen? Olen Pasilan Shellillä veturitiellä odottamassa Antonia ja Pekkaa lentokentältä kuvauksiin. Kaverit siellä junnoille EM-kisoissa olivat menestyksekkäästi kilpailemassa ja tulevat sitten kuvauksiin suoraan kentältä. Sovittu tänne puolelta alkaa. Kone siinä, eihän tänä mitään. Kone on ollut ja tässä on vartin verran oteltu, kävi tuossa perfect kiilotus homopesussa, niin huvikseni. Otin sun pien vapotteli tuossa pikkasen, niin me täällä kaverilta mennään tuohon Pasilaan. Itse asiassa sama paikka kuvaamaan, missä kuvasin Nyysselän tuon Fallout-kuvan viimeisimmän taustat. Niin siellä on ihan makeeta maisemaa maailmanloppua. Ja siellä ei pitäisi olla minkäännäköisiä työmaa härdelleen nyt. Niin, toivotaan ilma ainakin komea. Ei täällä ole pilveä, joka ei yleensä ole kuvauksissa hyvä juttu, koska se on melkoiset kontrastit, niin täytyy filtreitä vähän käytellä ja vähän omaa valoa vippaa siihen filliksi, niin saadaan paremmat setit siitä. Upsista keikkaa. Engi luulee, että mä teen itsemurhaa täällä, kun autosavua ei ole sisällä. Niin, pian nyt kaverit pitäisi tähän tulla, jos ne löytää tänne Novinilla kuulemma oli, joten eiköhän tämäkin paikka löydy ja otetaan sitten lisää videoa. Pekka ja Pätkä. Kyllä. Tai Pekka on pitkä oikeastaan. Niin. Oh. Mitä kuuluu? Siinä on se Mitsku. Siinä on Mitsku. Pirskatti liekki. Oliks kovat kisat? Oli. Kyllä ainakin perkeleen kovia ne kaverit oli. Etelä nää mitään, naurinko. Joo, kyllä niin kovia ne äijät oli. Siinäkin se yksi 94, kun tuli toiseksi, niin 20 kisaa käynyt jo. Että... 20? Siis juniori? Niin. Miten on nuorempi? 2 vuotta nuorempi. Miten se on kerennyt? Oliko se 14-vuotiaana käynyt ensimmäisen kilpailunsa? Että... Ja oli tuolla EM-kisoissakin ollut 5 vuotena peräkkäin, että joka vuosi siitä lähti 14-vuotiaasta. Pirska. Siinä on vähän kirimistä. Kyllä. Silloin kokemustakin sitten jo. Joo, kyllä niin lavatyöskentely on vähän niin kuin edellä meidän toimintaan. Ja joka dietti kiristää enemmän paljon. Aina ei. Pääsee kireemmäksi, mitä enemmän dietti. Ei se ole silti mikään ymerkireu ollenkaan. Sitten se oli huono dietti. No se on. Että... Olisi pitänyt häviä. Se on, mutta lihasmassa oli aika oli hyvä. Jäätti oli järjettävä. Reijät kanssa. No, ensi kerralla uusiksi. Ootte sitten kuvauslyönnissä kummankin? No, suhteellisen. Mennään tuohon. Kuvattiin Nyysselän taustayhteen kuvaa täällä. Oh. Joo. Tässä on Wall-out-pinksuus. Joo. Vähän nilkkaan keräs meistä. Niin se aina. Jalat ylös. Joo, ja muutenkin vähän. Sitten niin pitää katsoa syömisiä kisan jälkeen, muuten pullahtaa. Kyllä. Että kumminkin ollaan 4 lähdetty sieltä jo taksilla lentokenttään ja koko päivän matkustanut. Ja... Edellisen kerran syöty. Eilen illalla 8. Että... Noniin. Ja yritetty olla juomata. Hyvä. Niin se pitääkin. Hyvä. Pitää olla pro. Eilen oltiin kunnon rantavalas kunnossa, mutta Moisalan kuvauksesta. Noniin. Kyllähän siellä sitten näitä ammattilaisia näkyy Freemania. Joo, mä olin kuppi Freemanin kanssa sillä yksiltä. X-Man. Kyllä. Rupesko se riehumaan kännissä? Ei. Perusmodari heittelee tuoleen ja pistää pataan. Hyviä paljastuksia, hyvää juttua ainakin lähti tulemaan. Että... Vähän tästä ammattilaiselämästä. Vähän erilaista toimintaa. No vähän on joo. Muskulaari development, otti kuvia siellä. Ottiko? Kuka on? Bernali vai? Ei se ollut, se oli joku toinen tyyppi, semmoinen britti aksentti oli sillä. En mä muista sen nimeä. Okei. Okay. Senapsisella kuvia. No nyt on sitten vähän parempi kuva. Nyt on parempi. No. Kunnon pehkele, ettei joku. Mä oon paras. Näin on. Mennään tohon pönöttelemään, keksitään jotakin sun varjassa. Joo. Saadaan aurinko tonne.